kanavalle, jossa käsitellään hidasta elämää, läsnä olevampaa elämää, lempeää elämää. Ja tällä kertaa mulla on aiheena rahan kuluttaminen ja sen kuluttamattomuus, eli se, että ei osta juuri mitään. Onko se pihyyttä vai onko se päinvastoin fiksuutta? Mä aloin suunnitella tätä aihetta, kun mä tajusin, että mä olen käyttänyt samoja vaelluskenkiä 13 vuotta. Mä käytän vaatteita, joissa on reikiä, ja musta alkoi tuntua, että onko tää vähän outoa, että mä en laita näitä roskikseen, vaan mä jatkan näiden käyttämistä. Meidän yhteiskunnassa arvostetaan yleisesti rahan kuluttamista niin, että tuntuu melkein jo sellaiselta kansalaisvelvollisuudelta, että nyt pitää ostaa ja ostaa, jotta nämä talouden rattaat pyörii ja me pidetään yhteiskunta hyvinvoivana. Ja samalla meidän yksilöiden vastuulle ikään kuin sälytetään sitä, että tämä maapallo ja luonto on aika kurjassa kunnossa. Ja se kaikki johtuu hyvin pitkälti siitä meidän ylikuluttavasta asenteesta. Joka tuutista tulee mainoksia, joissa vedotaan aika taitavasti meidän tunteisiin siitä, että jos me vaan ostetaan toi ja toi tuote, niin me ollaan kauniimpia, me ollaan menestyvämpiä, me kuulutaan johonkin joukkoon. Hyvin suuri osa tavaroiden ostamisesta mun mielestä on sellaista omaa tyhjyyden ja huonommuuden tunteen täyttämistä. Kuvitellaan, että kun me ostetaan uusi vaate tai joku uusi teknologinen vimpain, niin me sitten ollaan tyytyväisempiä ihmisiä sen jälkeen. Mutta totuus on kuitenkin aika usein se, että se tyytyväisyys kestää hyvin lyhyen aikaa. Tavaraa ostamalla ei pysty loppujen lopuksi kuitenkaan täyttämään niitä tyhjyyden tunteita. Me halutaan sen tavaran avulla osoittaa muille, että me ollaan tosi menestyneitä ja me kilpaillaan jossain semmoisessa ääneen sanomattomassa kisassa ihmisiä vastaan, joita me ei edes tunneta ja joista me ei välttämättä edes pidetä tai joiden joukkoon me ei edes oikeastaan haluta kuulua, mutta meillä on hyvin sisään rakennettuna semmoinen tunne, että kun mä ostan näitä uusia tuotteita ja tavaroita, niin mä oon jotenkin kelpaavampi, pystyvämpi ja mä kuulun joukkoon ja mä tuun nähdyksi. Tässä on nyt mun muutamia ajatuksia ja oivalluksia siitä, miten voi ostaa vähemmän ja olla tyytyväinen siihen vähempään tavaramäärään, mitä itsellä on. Ensimmäinen on se, että kun on ostamassa jotain, niin pysähtyä miettimään, että mikä siellä on siellä taustalla, se tunne. Että miksi mä koen, että mä tarvitsen nyt jonkun uuden tavaran. Onko mä tylsistynyt vai haluanko mä vaan jotenkin ilahduttaa itseäni, palkita itseäni jostain sillä ostoksella. Jos siellä on vaikka tylsistyminen, niin on aika helppo keksiä jotain muuta, millä voi itseään piristää. Jos siellä on huonommuuden tunne, niin mistä se johtuu? Mistä se on syntynyt ja millä tavalla se ostaminen sitten voisi sitä muuttaa tai parantaa? Mä miettisin kaikkia näitä ennen kuin mä klikkaan ne tavarat sinne ostoskoriin. Aika usein ne tavarat, mitä haluaa hankkia, on sellaisia, että niitä oikeastaan tarvii vaan harvoin tai ehkä kerran vuodessa. Mulla hyvä esimerkki oli nyt semmonen, kun mä tässä keittelin viinimarjamehuja ja toi meidän vanha mehumaija ei ole yhteensopiva induktiolieden kanssa. Ratkaisu tähän ongelmaan on sellainen irrallinen keittolevy, jolla se mehumaija sitten toimii. Mutta onneksi mun ei tarvinnut ostaa sitä itselleni omaksi, koska mun äidillä on sellainen ja mä saan lainata sitä. Joten kaikkea ei tarvitse omistaa. Voi ostaa vaikka kaverin kanssa yhteisen tai sitten tosiaan lainata tutuilta puolin ja toisin. Tosi usein mä törmään myös siihen, että kun mä havittelen jotain ja sitten mä tajuan, että multahan löytyy jo sellainen. Siis tällaisessa talossa, jossa on paljon tavaraa. Kaikista karsimisyrityksistä huolimatta mä usein löydän varastoista. Tai mä nyt sillä tavalla löydä, kyllähän mä nyt tiedän, että ne on siellä. Mutta vaikka jotain astioita, mä mietin, että meille tarvittaisiin uusia ruokalautasia. Ja sitten mä muistan, että hei, meillähän on siellä ne yhdet. Ja ne ei välttämättä ole sellaisia, mitkä mä olisin niinku ihan ensimmäisenä valinnut. Mutta
koska mulla nyt sattuu jo olemaan, niin mä mietin, että mä voisin yhtä hyvin käyttää näitä. Ja tästä tullaankin seuraavaan kohtaan, joka on se, että tyydy siihen, mitä sulla on. Jotenkin mä siis todella paljon arvostan sitä, että esineet mun ympärillä on kauniita. Mutta mä olen myös jonkin verran miettinyt sitä, että se on aika lailla loputon kierre, jos aina lähtee metsästämään sitä kauneinta ja kaikkeista visuaalisesti miellyttävintä ja ehkä jopa myös trendikkäintä. Että ehkä sitten jossain asioissa voi vaan tyytyä siihen, että mulla nyt on tällaiset kahvikupit, että ehkä ne on ihan ok, kun ei tarvi jatkuvasti päivittää niitä kauneimpaan. Paitsi tietysti jos se on sellainen oma rakas harrastus keräillä vaikka kahvikuppeja, niin eihän siinä ole mitään väärää sinänsä. Jotenkin mä ajattelen, että kaikessa ei voi olla niinku haalimassa uutta ja parasta, että ehkä sitten joissain, jos ne kahvikupit olisikin itselle se harrastus, niin jossain toisissa asioissa sit voi tyytyä vähän vähempään. Tosi tehokas keino olla ostamatta liikaa on se, että lykkää hankintoja. Ei osta heti, kun tulee se impulssi ja ajatus, että nyt tarvitsee jotain. Koska jos sen ostoksen lykkää vaikka parin viikon päähän, tosi usein mä huomaan, että mä oikeastaan edes tarvi sitä, mä unohdan koko asian. Kannattaa myös lopettaa shoppailu. Älä edes mene niihin ostoskeskuksiin tai edes verkkokauppojen sivuille, koska siellä tulee aina semmoinen olo, että no hei, toi on nyt alennusmyynnissä, että kyllä mä nyt sen sittenkin ehkä voisin ostaa. On niin kuin tosi vaikea vastustaa niitä tarjouksia ja kaikkea mitä siellä on ihanaa. Tulee semmoinen olo, että hei, kyllä mä nyt oikeasti tarviin, mutta kun pysyy sieltä poissa, niin on paljon helpompi olla tyytyväinen siihen, mitä itsellä on. Ja mikä ylipäänsä on tarve versus halu. Tosi usein käy niin, että sitä jollain tavalla keksii kyllä hirveästi perusteluja, että miksi tämä nyt on todella tarpeellinen tämä hankinta. Mutta sitten voi käydä niin, että vaikka sen ostaa, niin huomaa, että no ei se nyt ihan niin tarpeellinen ollutkaan. Mä esimerkiksi ostin tuossa pari vuotta sitten teltan, koska mä olin vakaasti päättänyt, että mä alan harrastaa retkeilyä. Ja nyt mä en ole kertaakaan nukkunut vielä siinä teltassa. Mä kyllä edelleenkin ajattelen, että mä haluaisin harrastaa retkeilyä ja vaeltamista, mutta jostain syystä se ei ole vielä toteutunut ihan siinä mittakaavassa, kun mä oon suunnitellut. Että oliko se tarpeellinen ostos? En tiedä, ehkä se vielä tulee tarpeeseen, mutta ehkä sen olisi voinut myös jättää ostamatta. Mutta silloin kun ostaa jotain, niin mun mielestä silloin kannattaa ostaa ehdottomasti hyvälaatuisia juttuja. Vaikka retkeilyvarusteet tai kengät tai talvitakit tai tommoset. Mulla on ihan selvää, että niiden pitää olla sellaisia, että ne kestää monta vuotta. Vaikka mulla on sellainen talvinen parkatakki. Mä oon käyttänyt sitä varmaan 10 vuotta ja se on ihan hyvässä kunnossa vieläkin. Yksi mitä mä hirveästi haluaisin ostaa lisää on kameratarvikkeet, valokuvaustarvikkeet. Mutta niissäkin mä olen ajatellut, että no ensinnäkin siis semmoisen uusimpien teknologisten villitysten perässä juokseminen on sellainen tie, että siitä ei tule ikinä loppua. Että kannattaa vaan hyväksyä, että ei nyt ole siellä ihan aalloharjalla. Mutta sitten kun jotain ostaa, niin ostaa sellaista kunnollista, ei mitään halpoja kopioita, koska ne ei kestä, ne ei toimi silleen kun niiden pitäisi. Sitten joutuu joka tapauksessa ostamaan uudestaan niitä kalliimpia. On varmaan paljon ihmisiä, jotka on vielä näin niin leikillisesti sanottuna pihiimpiä kuin minä. Mutta mulla on aika tärkeää se, että katsotaan ensin mitä kotoa löytyy. Käytetään tavarat loppuun, eikä osteta turhaan. Mitä se turha sitten ikinä kenellekin tarkoittaa? Minkälaiset jutut on niitä, mistä sä haluaisit tai voisit karsia ostamista? Onko se sun mielestä ylipäänsä tarpeen? Ja mitä sä ajattelet pihiydestä? Onko se sana sellainen, joka on pikkasen halventava semmoiselle ihmiselle, joka haluaa rajoittaa kulutustaan? Pitäisikö meidän keksiä joku parempi sana sen tilalle? Koska säästäväinen tarkoittaa, että se viittaa enemmänkin siihen rahan säästöön, mutta mulle tässä koko hommassa on yhtäläisesti kyse
maapallon suojelemisesta ja siitä, että mä en ajattele tai en usko, että tämä meidän nykyinen elämäntyyli on kestävä. Jätä sun kommentti, ota kanava seurantaa, jos et ole sitä vielä tehnyt. Ja muista pitää huolta itsestäsi. Nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!